No niin, tervepä terve, meikälä sen nimi on Jontuloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Nyt mä menen kotipuoleen, mietin joulua aina hetkeksi. Mietin joulua. Mä otin läppärin mukaan, koska hän lataa videota. Joo, nyt on sitten jouluaatto. Ei ikä uskois, et. Nyt on jouluaatto. Huhhuh. Ja täällä saa vettä. Sen takia mä en uskoisi, että täällä on jouluaatto. Päivällä, tai osa aamupäivällä. Satoi, ei sato, vaan paistoi aurinko. Että joo. Mut hyvää joulua teille kaikille ja ja. Niin. Miettäkää mukava joulu. Tää on hieman erilainen joulu. Et. Joo. Nyt siis tosiaan kotipuolelle hetkeksi ja sitten mummolapuolelle. Mummo on tuossa lähellä. Mutta mä menen tätin tykö. Mä olen vielä 2 päivää. Ja sitten mä häipän se keskustaan. Että joo. Kyllä. Mä sanoin, että jouluaattona tulee paljon videoita. Ärsyttävä keli. Ei tykkää. Tästä kelistä. Mä näen tänään mun pikkuveljenkin. Ai niin, puolikas pikkuveli, mutta kumminkin pikkuveli. Mä sanon sitä pikkuveljeksi, kun hän on mun pikkuveli. Puolikas pikkuveli. Ei ole kokonainen pikkuveli. Et, joo. Kyllä. Niin. Mummi sitten päättikin tulla meille jouluna. Tai tänään on jouluaatto. Niin. Päätti tulla. Mun aluksi ei tiedetty, että tuleeko mummi vai ei. Niin sit hän tulee meille hänen miehensä kanssa. Että joo. No. Näen mummin tänä pitkästä aikaa. Että joo. Otin kuulokkeet siksi mukaan, että voisin kuunnella musiikkia. Otin kaijarikin mukaan. En tiedä miksi. Mutta joo, se on sitten moi ja moi. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Riidakko me kiitää ja lumi alla jalasten se laulaa lauluaan. Kulkuset, kulkuset. Lumi alla jalasten. Kun ei ole lunta, niin sit pitää sanoa, että